No niin, tervetuloa uusien videoiden pariin. Jos mä nyt tällä kertaa saisin toi 100 bottia rikki ja toi kakkosmaa niinku complete. Mä teen se kolmio. Mä en nyt tiedä, etteikö mä ekana toi kolmio juttu ja sit nää... Joo, mä yritän. Huomenna mä yritän tehdä se kolmio juttu. Ja tuolta mult jäi... Ei mut mitä mul... Ei, mä en oo nyt... No tuolta mult puhut... Ai, kun mä muistan mikä. Toi oli se ihme golfreikä paikka. Ja tota mä en tiedä. Mä en yhtään tiedä mihin noin kaksi on jäänyt. Mut niinku no ei videoille noita vaan. Ja täälläkin. Eiku tää oli se golfjuttu. En mä tiedä mikä toi hiiripaikka oli. Se ei vaan tullut näkyviin. Mutta mitäs täällä on? Vähän kuulut, että vaikeita kenttiä, niin pelottaa. Osaanko mä tätä? Tai niinku saa, okei. Okay. Pitääks mun... Näkyyks täs maali? Onks maali niinku tuolla? Mitä näin helppoa? Tää ei nyt voi olla totta. Ei maali voi olla tässä. Mitä kummaa? Eiku. Mä niin vapautiks mä noin niinku. Okei, no. Let's go tehdään. Mä vapautin noin kaivaa niinku. Ints. Oi hitsi, no. Vittää shalakavaa. Ei hitsi kaikkia. Mä en mä kyllä paljon ehti. Tässä pitää jotenkin niinku... Mamma mia! Apua, en mä nyt voi mennä. Oh my god. Okei, ei toi on niin vaikea. Kyllä mä pääsen tän. Kyllä mä pääsen tän. Tähänkö tää mun pelaaminen tällä kertaa tyssää? Menge nyt! Miten tos pitää niinku hypätä? Pitääks tos... Mummo mämmi. Yes. Poliisi. Se oli hauskaa. Kolme jäljellä. Ehkä mä teen nää kaikki vaan. Nää kaikki... neljä kenttää. Ei tossa kyllä... kauan kestänyt. 4 minuuttia. Joo. Mitäs täällä on? Moi.
Huo, mitä tuolla? Aa, tää on mun heiniä. Hei, mit? Ei, ehkä tää ei oo mun apua. Oi herrane aika, miten mä? Mä pötsy. Jäi kolikko. Ei se haittaa. Yks kol... Miten mun niinku täs pitää? Voi. Ei. Au, mikä toi on? Oi hitsi. Tää ei todellakaan niinku vaadi nopeutta, vaan niinku kärsivällisyyttä. Jes! Tuolla on toi mut. Oh no! Ei! Miks mä näin tein? Mä en halua kaikkea alusta. Oi hitse. En usu. Nyt mä osaan. Nyt mä menen vauhtilla. Hei. Hyvästi. Toi viimeinen on kyllä aika vaikea. Apua! No niin, tästä näin nyt pitää jotenkin miettiä niinku... Mä jotenkin hyppään... Tää näyttää paljon kauemmalta. Ei vielä. Mutkat suoriksi. Eikö sä niin mä? Nyt tää menee kyllä niin lujaa. Kuva. Tää on niinku helppo, mut... Onko se, että kun mä tässä niinku ehdin ottaa vauhtia? Tai niinku tässä pitää pysyä tässä paikoilla, niin... Apua. Mit? Tää joo, tää... Meneekö mulla tässä nyt tunti? Mä pääsen tän. Mä oon niinku niin lähellä. Et oot mitään muuta saa niin kolikoon. Mä pääsen tänne. Rauhallisesti. Oh my god, mikä toi on? Mä en tuu pysyä tossa. Tää vaan niinku yrittää... Oi hitsi, tuolla se maali on!
Yes, yes. Ei ku mitään, eikö tässä ole maali? Oi, nyt mä kuolen ja kaikki alusta, vaan onko tässä checkpointti? En mä tiedä. Nyt on oloa kuolla, jos mä kuolen. Tuolla on hyppyri ja... Nyt mä sössin. Okei, mä kävin niin lähellä maalia nyt, että nyt mä pääsen. Ei toi ollut vaikea. Toi, kun piti hyppää noita kolmiojuttujen päälle, niin hitaammin vaan. Nyt mä keskityn. Mä olin niinku oikeasti melkein jo päässyt. Mä vaan jotenkin feilasin ton hyppyrin. Kieli käskel suuta. Toi rulla ei ollut niin vaikea. Se niinku pitää nopeasti vaan. Noni, nyt en peilaa. Mä pahoin pelkää, että mä en saa kaikki 4 kenttää yhdelle videolle, mutta... Kaksi kautta 4 complete. Mut tuliks tonne ykkösmaahankin näitä, vai onko se vaan niinku... Ei mäkään muuten opsaa katsoa. Ykkösmaa. Ei täällä ole mitään. Okei, ei täällä ole mitään. Onkohan kolmannessakin maassa sitten tulee näitä. Eli noin 2 on tehty. Sitten on vielä nää 2. Please, olkaa vähän helpompi. Eikä ne tänne ammu, ei. Mikä? Et sä nyt tänne voi ampua? Miksi toi menee noin hitaasti? Mä kaipaan nyt hei vauhtia. Mihin mä nyt osuin? En osunut. Nyt se ei ainakaan mua ammu enää. Ei oo hauskaa. Okei.
Tuolla on maali. Miten? Ei. Nyt tota viimeksi. En mä oon kuin 16 minuuttia vaan kuvannut. Voisiks niinku pysyä paikoilla? Pintelen. No niin, ammu sä nyt ensin. Sit mä teen näin. Sit mä hoidan tän ja mitä vielä? Apua! Oh my god, onks tos jäätä? Oh no! Mä pystyn tähän. Tuolla on vaan yks tommonen läskikurpitsa. Kumminkin mä sanon kohta, että mä luopun. Ihan bullshitti, kuka nää on keksinyt. Pysy paikoilla! Mäkin on niinku, että jos mä hyppään vaan tämmönen, tai sit jos mä niinku hyppään tämmönen kunnon. Se kuoli. Niin minäkin. Onks tässä vaan järkevämpää odottaa? Toi niinku ampuu ekana. Ehkä. Ammu. Miks tää tulee näin kauas? Niin, nyt tää. Se joku vaan tuli enää. Bullshit. Pääsenkö mä vähän eteenpäin, hei? Älä nyt liu alas. Mä en ole niin lähellä, hei. Kyllä mä pääsen, mutta voi mennä puoli tuntia. Itsekin mieli laittaa kuule mutelle mikki.
Pitääkö tuskin niinku liukua vai? Tää ei oo enää hauskaa. Sit kun on niinku puoli tuntia tai niinku monta yritystä mennyt, niin ei se oo enää hauskaa. Ei liian aikaisin. No niin lähelle niinku. Voinko mä lyödä tota? Ei. Nyt mä pääsen. Pitää hetki niin kuin miettiä, että mä menen aina tohon niin kuin liian lähelle. Niin pitäisikö mun hypätä vasta niin kuin tossa, niin kuin ei tuolta ihan reo, niin kuin. Nyt mä menen. Nyt. Oh my, mitä toikin sanoo? Oh my. Mä pitääkö mun hypätä tossa niinku vaan tämmönen? Pinkeli läski mulkku kurpitsa. Mies kotiin ampumaan muita kurpitsoja. Miksen mä voi ampua tota? Kun se ampuu niinku täältä asti. Miksei toi voi ampua tota? Ihan kohta. Mä haluan niinku nähdä, että millainen se toinen kenttä on. Saakohan tästä trofiin, jos tekee nää kaikki. En tietenkään. Mä menin ton yläpuolelta ja sit siltikään niinku. Ammu. Sinä myös. Toihan niinku kävelee niinku päin. Hei, ammu. Mä oon täällä. Huhuu. Noni, mihin asti toi ampuu? Niin se ampuu vasta kun mä oon tässä. No niin. Miksi nää on nyt jo tässä? Nyt tässä tuli vaikeampaa, kun nää on jo valmiina. Haist jotain.
Enhän mä voi jäädä tohon odottaa. Mä haluan yhden kerran vielä päästä niinku tohon asti. Sitten mä luovutan. Tämä ei voi olla näin vaikea, oikeasti. Mä jotenkin niinku, se ei riitä, että mä kävelen. Niinku. Ja sit kun toi yksi mulkku tuot ampuu, ei tos voi niinku pysähtyä. Jotenkin nyt pitää niinku ajoittaa. Mä en tiedä, voiko mä hyppää tommosen jutun päälle. Siis se vihollinen, kun tulee tähän. Oi pentelen! Pentele! Nyt mä olin niinku lähellä. Kyllä mä vielä pari kertaa. Syke tässä nousee. Syke on varmaan 120. Ja mitenhän ihmeessä toi osuu? Ei, ei. Toi on ihan epistä, että tuolla on toi yksi ku... Joo, en mä kauan tätä yritä. Videon ulkopuolelle ehkä sit joskus, sit kun oikeesti keskittyy ja... Niin, ammu. Siis äsken oli hyvä bu. Jotenkin niinku mä lensin tosta, mut... Pentelee kyrpä. Mä pääsen tän. Mä kuvaan tän, koska mä pääsen. Ja mähän pääsen. Mä itken ja pääsen. Tää musiikki valtaa päähän. Älä sinä nyt tuu sieltä mihinkään. Pitää tehdä se välihyppy. Tai jotenkin niin kuin yrittää. Että...
vihaan noita kurpitsoja. Osu siihen! Miksi tässä ei voi olla niinku toista checkpointti vaikka tässä tai... Ai voi. Miksi mä... Mä tiedän, missä mä teen ton mukaan, ja se on ku... Mä niinku yritän liian pitkään ton hyppyä. Mut sit jotenkin mä teen se aina vaan uudestaan ja uudestaan. Joo, tämä mulla tuli muuten mieleen, tuossa on toi laatikko. Miks mä heittää sen? Nyt mä en pääse edes sinne. Joo. Pentele. Haluan nähdä, mikä se toinen on. Ehkä mä teen ton ei-videolla. Mikä on tämä? Koska mun piti niitä galaksikenttiäkin tehdä. Wow, wow, wow. Okei, tässä pitää niinku vähän varoa. Että... Oh, no, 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 no. Ah. Voinko mä siis mennä? Mut meneekö toi rikki toilla? Toi on lasia niinku. Silloin mun ei varmaan kannata jäädä tohon. Mut minne? Oh, ei mun kyllä tarvi tota saada, mut. Ihan. Oppa, mitä? Oh my god. Oh my god. Et mene rikki. Mm. Mä haluun niinku edes nähdä, et... Ei, ei. Jotenkin täsken niinku voi pitää, et... Et ei meni, et... Voi niinku hypätä, mut ei näin. Aa! Tätä. Mm.
tekemättä jotain ihan omaa. Hypin tossa. Siis niinku näin. Miks mä en mene vaan näin? Tää riittää helppoa. Mä teen tänään vaan näitä. Mitäs se kello on? Kohta 7. No. Kyllä mä nyt nää kolmiotut haluisin saada niinku tehtyä, mut... Mä en tiedä, miksi mä teen noin. No, sama. Mut täskee niinku... Tuohon mun pitää niinku hypätä vaan semmonen pikkunen. Sitten mä jään tuohon pyörimään. Mä luulen, että mä en kyllä tätäkään pääse. Bullshit-kenttiä. Miks? Nyt mä en pääse edes tuohon. Mikä tässäkin on niinku niin vaikeeta? No joo, tossa on kyllä aika vähän niinku tilaa, mut... Miks mä en vaan jäänyt tohon? Miks mä taas tein ton? Mulla oikeesti kieli käskel suulta. Miten mä tuohon pääsen? Siis... Eihän se hyppää näin kauas.
Mä en kuules tiedä. Toi tulee hajoamaan toi juttu. Onks tossa alla niinku... Tähäks tää mun juttu tän kentän tyssää? Ei, mä en pääse tota... Ihan bullshitti. Mä teen joskus. Nyt mä siirron sinne galaksiin. Kadonnut galaksiin. Ihan bullshitti. Ja mistä mä pääsen pois? Oi voi, ei oo mun juttuja. Mä haluun... Joo, ehkä mä tähän... Tästä jatkan seuraavalla videolla. Palataan pian.